Rannikko Suomen ykköstakamies ehkä kautta aikojen juvalmennukseeni mukaan vuonna 1997, jolloin Teemu oli 16-17-vuotiaana mukana ensimmäisen kerran pitkän taivottelun jälkeen, jolloin isä Rannikko piti poikaansa vielä liian nuorena lähtemään miesten leikkiin mukaan, mutta ehkä pelissä oli myös turkulainen koripallo ja Teemu oli silloin jo siinä iässä Turun ylivoimaisesti paras takamies ja seuraavana vuonna jo sitten vuoden pelaaja. Eli myös kotimaan sarjassa nosti äkkiä itsensä tutuksi ja varsinkin amerikkalaispelaajat pääsivät nauttimaan hänen pelipanoksestaan erittäin paljon. Täytyy muistaa myös, että Timo Parviainen pelaaja tuli Helsingistä Turkuun keskiarvolla 4,5. Ottelukohtainen keskiarvo, ja kun hän oli vuoden pelannut Teemun kanssa, niin keskiarvo oli 19 pistettä per ottelu. Eli se oli osoitus siitä vaan, että pallo lähtee oikeaan paikkaan oikeaan aikaan ja siitä hyötyy monet pelaajat, kun osa pitää liikkuvuuden yllä. Lisäksi tietenkin täytyy sanoa, että saman aikaan kun Teemu nousi junioreista, niin Turun NMK-AYR-joukkue oli voittanut Beijureen suomestaruuden ja siinä oli monta lahjakasta pelaajaa, josta erikseen tässä kohtaa kannattaa mainita Ville Kaunisto, joka myös vuotta vanhempana tuli mukaan Turun AYR-joukkueeseen ja on siitä jälkeen pitkän uran tehnyt ja nyt ehkä uransa parhaimmillaan tässä keski- ja lähestyessään. Ja ensimmäisen kansainvälisen ottelun pelasi Turun pelastossa Kodakapissa Tarnoussa Puolassa ja tilanteessa, jolloin Turun amerikkalaispelaajat oli suihkussa ja jatkoaika edessä ja Ville tuli sisään ja Teemun ja kumppanit tänä vuonna hoidettiin voittokotiin ja Ville teki 5 pistettä 5 lyhypalloa ja taisi ottaa vielä 5 yhdeltä. Teemun ominaisuuksia parhaiten ehkä kuvaa se, että hän saa muut pelaamaan loistavasti ja kun aikanaan Teemu nostettiin ylös, niin meillä oli vielä Turussa aika vähän rahaa. Meillä ei ollut päästy millään kalliilla potilla tekemään sitä joukkuetta ja meillä sitten tuli pelaajia, jotka ei välttämättä ollut ihan kärkipäätä amerikkalaisista, mutta kuitenkin lahjoituksia jollain tavalla ja kiireessä tullut joukkueeseen, niin kaikki ei ehtinyt perehtymään siihen pelijärjestelmään niin hyvin, niin usein sanoin, että kysykää Teemulta, niin Teemu voi olla sitten, joka opastaa teitä pelin sisällä ja harjoitusten sisällä, ettei tarvitse keskeyttää harjoituksia. Ja näin tuli tutuksi myös se Teema, ja jolloin Teemu esimerkiksi James Dockerin kohdalla sanoi sellaisen kaavan hänelle, että kun peliaikaa, hyökkäysaika on jäljellä 10 sekuntia, lähde liikkumaan kohti koria, pysy vaiheessa hyppää korkealle, kun aika on täyttymässä, niin kyllä se pallo sinne tulee. Ja Dockeri pääsi nauttimaan tästä ronkeineen monta kertaa, kun aliupit tuli ihan kohdalleen ja Dockerin arvo nousi Teemun asiasta kokonaan uuteen sfääriin.